No niin, arvoisat herrat, ei naiset, taaskaan meillä ei ole paljon aikaa, mutta totuuden tultava julki yhtyneiden miesten seuran nimissä. Olen jälleen saanut huolestuttavia tietoja naisten maailmanlaajuisesta salaliitosta meitä miehiä vastaan. Viimeisin paljastus: kuukautiset ovat pelkkä myytti. Naisilla ei ole kuukautisia. Kävin tänään ostamassa paketin tamponeja ja paketin siteitä. Tamponipaketit sisälsivät vaahtokarkkeja ja suklaata, ja sidepaketeissa oli sipsiä ja dippiä. Kuukautiset on keksitty vain, että naiset saisivat olla meiltä neljäson elämästään rauhassa ja herkutella salaa. Ja huolestuttavin paljastus oli tämä. Paketit sisältävät myös kasetteja, jotka kertovat naisille, miten miesten sydän särjetään. Me kaikki olemme joskus kuulleet tämän. Poista perässäni. Tämä ei johdu sinusta. Tämä johtuu minusta. Sä oot aivan ihana ihminen. Sä tulet löytämään jonkun mua paremman. Mä oon nyt sellaisessa elämäntilanteessa, että suhde ei kerta kaikkiaan sovi. Tää olisi väärin sua kohtaan.